Hei kaikki ja mahtavaa paranormaalia päivää sinne ruudun toiselle puolelle. Aika on vierähtänyt ihan älyttömän nopeasti eteenpäin viime päivinä ja viikkoina. Mä en muista oikeesti, milloin mä olisin viimeksi pystynyt oikeesti istua alas ja pysähtyä tähän hetkeen ja paikkaan. Kun miettii tätä raskauttakin, niin nyt käynnistyy viimeinen kolmannes. Siis missä välissä tää ehti nyt tapahtua? No mitä täällä tapahtuu? Ja tähän hämmennykseen liittyen, niin mä saan toivottaa teidät 1000 uutta tilaajaa tervetulleeksi. Tää on oikeastaan hyvinkin käsittämätöntä, koska mä en olisi todellakaan uskonut, että tää kanava kasvaa näinkään isoksi. Mä oon joka tapauksessa ihan äärettömän onnellinen ja kiitollinen tästä. Ja mä haluan siksi sydänjuuriani myöten sanoa kiitos teille kaikille. Olen kokenut jokin aika sitten fyysisen, mutta myös henkisen, aika rajunkin transformaation. Hyvin paljon kaikkea vanhaa, turhaa, jarruttavaa ja tämmöistä niinku negatiivista on nyt jätetty taakse. Ja tämän tietynlaisen nahan luonnin kautta kaikkea uutta on alkanut tulla osaksi elämää. Muun muassa ihan uudenlaiset voimat on alkanut heräämään ja se on ollut hyvin mielenkiintoista tarkkailla tässä. Siksi nyt on hyvinkin osuvasti aika katsoa, minkälainen matka on kuljettu, että ollaan tässä pisteessä. Te olette toivonut, että mä kertoisin omista paranormaaleista kyvyistäni. Ja nyt tämän videon yhteydessä ja tämän otsikon alla me käydään niitä läpi. Jos mä mietin omaa taustaani lähtien nyt sieltä ihan omasta syntymähetkestä eteenpäin, niin varmaan ihan ensimmäiset paranormaalit kyvyt, mitä mulla on herännyt, on ollut unimaailman hallinta. Mä oon ollut varmaan noin 3- tai 4-vuotias, kun mä oon tosiaan oppinut hahmottaa, että on tällainen unitodellisuus ja miten siellä tavallaan liikutaan, miten sitä voi muovata. Ja sitten kun se maailman hallinta kehittyi paremmaksi, niin silloin on herännyt myös unimaailman kautta tämä tämmöinen tietty ennalta tietäminen ja aavistaminen. Mutta oikeastaan pitkälti tämän kyvyn kautta ja tietysti mielikuvituksen käytön kautta, niin mä oon vaan leikkinyt koko lapsuuteni läpi. Mulla ei tuolloin ole ollut mitään hajua mistään hengistä tai henkimaailmasta. Mä oon yksinkertaisesti vaan ollut semmosessa ihan omassa mielikuvitustodellisuudessa, eli semmosessa omassa kuplassa ja nauttinut vaan siitä lapsuudesta. Mut sitten ala-asteella olosuhteet muuttuu aika rajusti. Koulumaailma tuli osaksi arkea ja musta tuntuu, että se mun oma kupla, missä vaan kaikki oli aina hyvin ja siellä leikittiin ja seikkailtiin, se niinku ravistettiin tämän maailman ansiosta vähän niinku rikki ja elämä ja todellisuus iski ensimmäistä kertaa vasten kasvoja. Tuolloin ne vähäisetkin kyvyt ja vaistot, mitä mulla on ollut, niin ne alkoi haihtumaan. Kaikesta tuli jotenkin tosi sekavaa. Kaikki vaikutti kaikkeen. Koulumaailma oli myös todella sekavaa, mutta siellä nyt olikin omat ongelmansa. Niin jotenkin musta tuntuu, että noihin aikoihin, kun mä oon ollut alle 10-vuotias, niin mä oon hirveästi alkanut pakenemaan luontoon. Musta tuntuu, että metsät ja luonto itsessään on tietyllä tavalla pelastaneet mut, koska siellä mä pystyn pysähtymään ja olemaan siinä tietyssä
läsnäolon hetkessä. Ja silloin kun tämä pysähtyminen tapahtuu, niin silloinhan automaattisesti saa jälleen sen yhteyden itseensä. Ja kun mä aloin tätä kautta saamaan taas kiinni siitä, että kuka mä oon ja missä mä meen, niin mä aloin huomaamaan vähitellen myös, että miten luonto ja kasvit tietyllä tavalla värähtelee ja elää. Voisi siis sanoa, että ensimmäiset henget, joihin mä oon ikinä kunnolla elämäni aikana saanut yhteyttä, on tällaiset erilaiset luonnon henget. Tästä oli aika matalakin kynnys siirtyä aistimaan eläinten värähtelyä ja energiataajuuksia. Ja näiden havaintojen ja kokeilujen kautta, niin silloin mä aloin hahmottamaan sitten myös ihan ihmisten energiakenttiä. Ja voitte kuvitella, että kun on alkava murrosikä ja muutenkin, kun kaikki on tosiaan vähän hämmentävää ja sekavaa, niin sitten kun sä yhtäkkiä kaikkien näiden asioiden lisäksi aistit sitten muista ihmisistä asioita, sä näet tavallaan tiettyjen kulissien läpi ja vaikka sanottaisi jotain, niin sit sä aistitkin ihan muuta, niin oli paljon niinku pohdittavaa noihin aikoihin, että mitä nyt tapahtuu. Luojan kiitos tuolloin 90-luvulla ja 2000-luvun alussa mystiikasta alettiin pitkästä aikaa puhua ihan uudella tavalla ja paljon vapautuneeseenpaan sävyyn. TV:ssä pyöri sarja Siskoni on noita ja vikkalaisuus, mikä oli saanut ison tämmöisen suosion ja aallon 70-luvulla, koki eräänlaisen uuden tulemisen noihin aikoihin uuden nuorison kautta. Muistan, että oli jotenkin tosi siistiä ajatella, että vois itsekin ehkä joskus saavuttaa semmoisen vahvemman ja tietoisemman yhteyden tämmöisiin mystisiin asioihin ja taikuuteen ja magiaan ja kaikkiin tällaisiin jänniin juttuihin. Meidän perheessä on aina puhuttu tosi avoimesti kaikista asioista, mutta vaikka mä niinku tohon aikaan luulin, että mä ymmärrän hirveästi jotenkin taikuuden ja noituuden ja loitsujen päälle, niin mä en oo kyllä todellakaan osannut kysyä oikeita kysymyksiä. Tarotkortitkin joo. Siis mä muistan, että mä oon tutkinut äidin tarotkortteja ja näin, mutta siis ei mulla ollut hajukaan, miten niitä oikeasti käytetään. Enkä mä osannut sitä äidiltäkään kysyä, koska se oli vähän semmonen salainen juttu kuitenkin. Se mitä mä tiedän nyt, ja sit kun mä mietin niitä aikoja, niin ei mulla silloin kyllä ollut mitään hajua asioiden todellisesta laidasta. Henkimaailma on tuolloin jo yrittänyt ilmoittaa mulle läsnäolostaan. Mä oon tosiaan nähnyt niitä mustia hahmoja ja intuitio on vahvistunut ja kaikki ennen unet ja ennalta tietäminen, mutta en mä jotenkaan vaan, että tää on tällaista normaalia. En mä osannut ollenkaan ajatella, että ne oli just niitä selkeitä esimerkkejä tästä henkisestä heräämisestä. Mut kaikella on tarkoitus. Se oli ehkä ihan hyvä, että mä vaan luulin tietäväni. Ja se siitä. Ja tää vaihe nuoruudessa alkoi kyllä haihtumaan sit siinä vaiheessa, kun murrosikä on pyörähtänyt kunnolla käyntiin ja on alettu niinku kehittymään kunnolla sitä nuoruutta ja aikuisuutta kohden. Keskittyminen noihin aikoihin sit siitä 15-vuotiaasta eteenpäin, niin sanotaan näin, että kaikki muut asiat elämässä on tolloin kiinnostanut sit pikkusen enemmän. Siis ihan normi arki, koulumaailma, satunnaiset työpaikat, ihmissuhteet, pohdinta ja itsensä etsiminen, juhliminen. Vasta silloin, kun
mittariin kilahti 20, niin silloin henkisyys oikeastaan vasta on silleen kunnolla tullut osaksi mun elämää. Mä aloin hirveästi tutkimaan buddhalaisuutta ja kaikkia tällaisia shamanistisia juttuja, intiaanien filosofia ja viisauksia noin ylipäätäänkin, psykologiaa, filosofiaa, siis kaikki tämmöisiä niin kuin oikein syvällisiä juttuja. Ja sitten ihan uteliaisuuttani niin mä löysin spiritualismin ja sen kautta niin avautui jotenkin ihan uusi maailma. Kaikki se, niin kuin mitä mä olin tähän mennessä tietänyt sisimmässä, niin se sai vaan vahvistusta. Ja kaikki niin kuin matchas yhtäkkiä niin hyvin. Kaikki, mitä mä olin aikaisemmin kokenut. Ja mä aloin vaan niin kuin ymmärtää itteeni ihan eri tavalla. Sitten mä aloin käymään olla kursseilla ja sitten vasta näitä omia kykyjä, että ai, mä osaan tällaistakin ja mä osaan tällaistakin. Ja tuli kykyjä, mitkä tuli ja meni, ja kehitys alkoi olla ihan hirveän nopeeta. Yli 3 vuotta tässä on nytten hyvin tiivistahtisesti ja säännöllisesti harjoiteltu, ja henkisyys on muovautunut hyvin vahvaksi elämäntavaksi. Tämä mun oma henkinen matka on välillä ollut hyvinkin raskas. Ja kaikkia virstanpylväitä ei ole niin kuin tosta noin vaan saavutettu. Mut silti, kun mä nyt mietin näin jälkikäteen ihan kaikkia näitä kokemuksia, mitä mä oon kokenut, niin en mä vaihtais kyllä yhtäkään pois. Ja henkisyys ihan yksinkertaisesti on yksi parhaimpia asioita, mitä mulle on elämässä tapahtunut. Mutta se on vaan mun juttu. Ei sovi kaikille. Kokeilkaa, ja jos ei, niin sitten ei. Sitten teille on tarkoitettu joku muu juttu. Ja sekin on ihan okei. Mutta tämmösen oikein kunnon henkisen heräämisen kautta, niin mä oon onneksi saanut jälleen palautettua vahvan yhteyden unimaailmaan. Intuitiota mä ymmärrän niin paljon enemmän, niin mä saan hyödyntääkin sitä tänä päivänä paljon paremmin. Nyt kun mä ymmärrän, että mitä asioita mä mahdollisesti aistin toisista ihmisistä, niin jotenkin ymmärrän heitäkin paljon paremmin. Ja kun on ymmärrystä enemmän, niin silloin toivottavasti ainakin osaa auttaa myös paljon paremmin. Mä oon saanut hyvin vahvan yhteyden mun omiin henkioppaisiini ja he auttaa mua kanavoimaan meditointeja teille. He auttaa mua kaikenlaisissa erilaisissa istunnoissa, mitä mä pidän. Ja yksinkertaisesti niin he auttaa välittämään tätä henkimaailman rakkaudellista sanomaa eteenpäin. Se, mikä on ehkä niin kuin kaikista ihaninta tämän henkisyyden myötä, mitä on tapahtunut, niin se, että mä en enää pelkää. Mä en pelkää mitään paranormaaleja juttuja. Mä en elämässä pelkää ottaa mitään uusia haasteita tai tapahtumia vastaan, koska mä luotan siihen, että kaikki tapahtuu niin kuin on tarkoitus tapahtua. En mä kyllä koe, että mä pelkäisin kuolemaankaan enää samalla tavalla. Tai ylipäätään sitä, että mitä tulevaisuudessa voi tapahtua. Mä oon saanut rauhan ja syvän yhteyden itseeni. Mutta tää onkin mielenkiintoista, että mitä juuri nyt on tapahtumassa. Siis totta kai niinku hauvan lisäksi. Musta tuntuu, että jotain uusia väyliä mahdollisesti avataan. Ja mä huomaan nyt jo, että vaikka tää transformaatio on vielä osittain käynnissä, en ole kokonaan kuoriutunut, jos niin voi sanoa. Mä oon huomannut sen, että mun intuitio on alkanut käyttäytyä
tosi eri tavalla. Se on siis ihan pelottavan voimakasta tällä hetkellä. Mä oon huomannut, että jos mä tarotkorteistakin katon jotain, niin siis tässä niinku sekoitusvaiheessa niin ne pomppii itsestään pois sieltä pakasta. Ja jos ennen 3 korttia on riittänyt siihen, että mä ymmärrän sen pointin, niin nyt pitää ottaakin vähintään se 6 korttia ja saa jotenkin paljon laajemman viestin niiden kautta. Mä saan intuitiivisesti tietoa ihan tämmöisistä pienistäkin triggeröivistä asioista. Tämmöiset selvänäköisyyskyvyt on voimistunut jotenkin ihan käsittämättömästi. Onko joku uuden energian aalto pyyhkässyt jotenkin kaikkien planeettojen yli? En tiedä, mutta luotan siihen, että kaikki tapahtuu niin kuin pitääkin tapahtua. Ja toisaalta ehkä tässä nyt on hyvänä positiivisena puolena sitten se, että kaikkien ihmisten ja kaikkien eri energiamuotojen tai energiatasoa nostetaan tällä hetkellä. Et todella mielenkiinnolla odotan, jos viittitte laittaa kommenttia, että ootteko te kokenut nyt viime aikoina tämmöisiä niinku omia niinku nahan luontejanne tai transformaatiota tai muutoksia elämässänne. Just että semmoinen kaikki vanha ja kaavoihin kangistunut, niin se vaan niinku viedään pois. Kenties jokainen löytää nyt tämän kokemuksen kautta uusia puolia ja kykyjä itsestään. Se olisi kyllä tosi hienoa. Ainakin itse otan kaikki uudet kyvyt ja voimat vastaan, mitä vaan pystyy. Ja sitten te, jotka tällä hetkellä pohditte sitä teidän omaa henkistä polkuanne ja sitä, että missä te mahdollisesti olette tällä hetkellä oman henkisyytenne ja kykyjenne kanssa, niin voitte huokasta syvään nyt tällä hetkellä. Olkaa oikeasti ihan huoleti. Kaikki teidän elämässä tulee menemään just niin kuin pitääkin. Ne ikävätkin asiat, mitä mahdollisesti tapahtuu, niin ne on vaan teidän parhaaksenne. Te tuutte huomaamaan jälkikäteen tämän. Mä lupaan sen teille. Olkaa avoimia. Kuunnelkaa sydäntänne ja kokeilkaa rohkeasti. Paitsi älkää kokeilko spiritismiä. Mä teen siitäkin nyt tulevaisuudessa videon. Mä olen erittäin huolestunut siitä, miten vähän oikeaoppista tietoa on spiritismin kautta tulevista jutuista, niin älkää tässä odotellessanne, niin älkää oikeasti niitä juttuja. Etsikää rohkeasti itseänne ihan itsenne kanssa ja sitten tutkitte ja sitten pohditte pysähtymään miettimään niitä asioita. Silloin kun pysähtyy, niin silloin huomaa kaikista parhaiten, mitä juuri nyt on tapahtumassa. Mutta näin pähkinänkuoressa jokaisella on se oma polku ja tämän videon kautta te olette nyt kuullut minun polustani. Toivon todella, että te olette saaneet uutta näkökulmaa tämän videon kautta. Ja malttakaa vielä vähän, niin lupaan, että se teidän oma videotilauksenne kyllä valmistuu ja tulee tälle kanavalle. Kaikki tapahtuu silloin, kun on oikea aika. Ja mä luotan mun omiin oppaisiini ja siihen, että mitä he sanovat, että nyt tehdään seuraavaksi, koska he tietävät paremmin. Ja sitten on erittäin tärkeää, että mä kuuntelen myös omia voimavarojani. Toivon, että te ymmärrätte tämän ja pysytte kärsivällisinä. Mutta nyt menkää nauttimaan keväästä ja me nähdään seuraavassa videossa. Moi moi!